hamdam diidam, hamdam diidam, nälkä purna, vatsa kurna. Oi! Aika panna suuhun anna, hamdi dam dam dam. Jos mä voisin liidellä, eipä tarvis kiipeillä. Mutta jos sais siivet alle, silloin olisin mä nalle. Näin nyt kapuaa kaikkialle, pikkunalle, korkealle. Nälkä murnaa, vatsa kurnaa, nyt jo aika syödä on. Kumpa en olisi. Minun oli tarkoitus näin käytön pitää hunajasta. Oi voi.